ja Alexander Wurz ovat jo vanhoja tekijöitä ja näin ollen, niin se mitenkä... Oho, onneksi oli tilaa. Onneksi oli just tossa kohtaa tilaa. Ammer Müller pääsi pelkällä säikähdyksellä tuosta spinnistä. Niin, kyllähän nämä veijarit kato aina vertaa omia suorituksia. Kerrosta. Siellä on itse asiassa aika monta kuljettajaa, jotka eivät ole käyneet radalla vielä lainkaan, kun 22 minuuttia ja rapiat päälle on tätä ensimmäistä harjoitustuntia jäljellä. Ja tässä nähdään tuo Ammer Müllerin spinni. Ja siinä on vähän kyllä tuuriakin matkassa, ei se kauhean kaukana ollut. Ei kauan siellä, joo. Mutta lähellä ei lasketa. Pikkusen liian aikaisin polkas kaasupointa.